Kiekko päätyy, Joseph paikalla ensimmäisenä ja nopea levitys. Siitä kuitenkin pääsee Sondre Olden laukomaan ja onpa yllättävä laukaus, mutta kyllä siinä Hofer torjuntaan pystyy. Olimbem taistelee vielä kiekosta laidalla. Saa keskustaa loista paikan ja Martinsen 1-0! Leveä hymy tulee Andreas Martinsenilta. Se on tämän turnauksen ensimmäinen maali. 1-1. Ja Norja siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Hyvä levitys, Vikingstad laukoo Mikilven puolelta. Torjunta ja irtokiekko putoaa siihen. Usein ei onnistu. Norjalla on hyvä ote, Krugdal, Kosastul, laukaus eteen. Itzenberg tulee tilanteeseen, mutta Norja rummuttaa iloisesti. Saste levittää Sondre Olden. Jälleen yllättävä laukaus ja se yllättää. Se nyt todellakin yllättää. Jos minkälaisista paikoista Sondre Olden on tässä turnauksessa onnistunut. Mutta nyt kyllä sitten laitetaan eikä vähän aasihattua myöskin. Mackenzie Weger levittää. Siitä Lusic laukoo kavennuksen. Totta kai se on Milan Lusic. 1-2. Sinne tulee. Nyt on riittävästi maskia. Ja Milan Lusicin turnauksen toinen maali. Nyt tulee alueelle. Zaletsov oli laukoo hanskan puolelle. Ja Arsen tulee torjuntaan. Se oli ihan kelpo kiskaisu Zaletsov Foulilta. Siitä ei Sami Blay saa katkoa aikaa, mutta Berg tulee vielä sieltä kertaalleen taustaltaan. Kosastu, Haaga, ja siellä kolisee nyt niin, että tuomarin käsi on pystyssä. Sinne lakoa Christian Kosastul. Ja se taitaa olla Adam Fantilli, joka tuosta lähtee. Kosastul kehonkieli kertoo sen, että se kolahtaa nyt sitten ihan kunnolla kohteeseen. Mutta nyt se tuomio tulee. Katsotaan. Match penalty for checking to the head. Kyllä päähän kohdistuva taklaus 5+20 minuuttia. Pelaa vielä viivaan. Weger laukoo. Irtokiekko on siinä. Rystykurkotus. Quinn ei onnistu. Ja kiekko on siellä Norjan maalivahti Jonas Arnsenin alla. Quinn kurkottaa irtokiekkoon. Mackenzie Weger laukoo. Ja sitten Slovakia vastaan, Norja pelaa vielä turnauksen päätösottelun aloituksesta kiekkoon. Kirkoni kääntää ja sieltä se tulee! Se on Lawson Cross, joka murentaa myöskin Tobias Johanssonin uleman siitä, että Norja ottaisi 3 pisteen voiton Kanadaa vastaan. No ei velje tota! Kovassa paikassa Thomas Olsen. Olsen tulee vie kämmenelle ja Norja voittaa tämän ottelun. Norja voittaa Kanadan voittomaalikilpailussa. Ja se on Norjan historian toinen voitto MM-tasolla Kanadaa vastaan. 2000 Pietarissa 4-3 varsinaisella peliajalla. Ja heti perään 2023 Latviassa voittomaalikilpailun jälkeen.